Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Morjens, morjens. Löysin täältä Winnerille tämmösen suhteellisen eeppisen olosen peli. Tässä on vasemmalla puolella tämmönen jostain alusvaate kuvastosta karannut enkeli. Sitten on oikealla puolella itse perkele. Kokeillaan läpi, elikkä Netentin Archangel Salvation. Vedetään 80 sentin panoksella. 60 raakadepo. Jos. En oo ennen pelannut. Kattelin vaan, että on paha. Aika tämmöset eeppiset musat tänne lyöty mukaan. Joutui hetken miettimään, että uskaltaako tämmöstä pelata. No, kyllä sitä enemmän kannattaa pelata. Ainakin toistaiseksi. Jos mä saan pari sataa asti, niin mä otan rahat ulos. Jos. Sinne tuli aika monta pirulaista. Siellä oli jonkinnäköinen bonus nostettavissa mulla vielä Winnerillä. En mä sitä halunnut. Tykkään yleensä näitä slottitestejä vääntää raakadepolla. Vaikka yleensä sen käykin huonosti. Ei se haittaa. Ollaan edellä voitolla. Sieltä tuli pikkuvoitto. En tiedä, onko tässä mitään muuta featurea kuin noin ilmestyvät enkelit ja pirulaiset on. Harmi, kun ei ole enemmän näitä panostyyppejä. Se nousee 80 sentistä suoraan tuohon 2 euroon. Euro 22. RTP mainitaan oleva 96.08. Eli keskiverto hyvä. Ja tämmönen medium varianssi. Eli pitäisi tulla pientä ja iso voitto. Nyt se kyllä näyttää lähinnä kuoppaa vaan mun kolikoita. Oho. Mikäs tää on? Jaa, freespinne.
No, en valita. Kauhea tykitys. Jos ei muuta, niin ainakin näyttävä. Sinne vähän vaeltee, kiitos. Tonne koko rivi. Sinne lisää. Se oli 40. Näytti aika eeppiseltä. Kuuskymppi. Sinne vielä. Wild. Tonne. Vielä yksi kiekka. Tuli sieltä 4241 kolikko. 85 euroa. Hirveet luukutust kyllä. Mä en tiedä kuuluuko sinne kotikatsomaan, mut mun korviin tää peli huutaa ihan sairaasti. Eeppistä myllytystä. Noniin, 130. Eiköhän nostaa pari euroa. Jos saadaan toinen tommonen, niin hyvä tulee. Viisaimmat pelaajat, jotka ei halua tai millä ei ole tarvetta esitellä mitään pelejä, niin kannattaa nostaa tässä kohtaa kyllä vaan rahaa tulos, jos pääsee suunnille tuplat siihen, mitä talletettiin, niin ulos vaan. Pelaa myöhemmin jossain. Oho, sinne olisi tarvinnut vähän vaeltee, olisi tullut komea potti. Mä en nyt tajunnut, mitä se Wilde laukee tässä. Tää toi Feature, mistä ei freespinnejä mennä. Ei ne tuolla auta. Sinne hiukan. Noniin, 30.
Tää on hauska. Harvemmin tykkään näistä netentipeleistä. Tässä on meininki. Toki se on helppo tykätä mistä vaan, jos menee hyvin. Sinä olisi tarvinnut vielä hyvä. Rupes taas imemään mun kolikoin. Sinne olisi tarvinnut vielä yhden piruleisen. Tulisalaman. Siinä olisi ollut hyvä rivi, jos on kolmannelle rullalle jotain mennä. Noniin. Viisikymppisit. Noniin, 154 taas. Toi 200 tavoite on kohta täytetty. Jos ei nyt onni käänny. Oho. Nonny, sit ihan perkeleesti vaeltaja sinne. Tonne tokalle riville vaan kaikki. Oho, kolmas. Ässä sinne. Pettymys on suuri. Meni vähän vino. Oho, no niin. Eli se on 30, jos saa kolme näitä rinnakkain. En tiedä, jos sais täyden, paljon tulis. Sata seitsemänkymppi. Mä rupean varmaan pelaa tätä vähän useamminkin.
No niin. Valkoista magia. No nyt oli aika kämänen. Paholainen pistää paljon paremmat spellit. Oi. No niin, yhdet free spinnit vielä. Anttu. Kauheat himottelut. Sinne vaan. Sinne. Kiitos. Sinne. Eihän niin hyvä kuin toivoin. Siinä oli potentiaali paljon isompaa. En mä tostakaan valita. Kling. Ei. Liian kirjava. Siellä jos saanut tänne jonnekin tuon, niin siinä on sulla aika pitkä rivi näitä. Mikä tuo kuvio nyt on? Jotain. Tuli preisiereen. En saa selvä. Liian pieni. Come on. Ja seuraava panos, 4 €. Mennään 4 €lla ainakin 100 asti. Ah, oh, come on. Hiukan armoa tuohon tiisaamiseen. Vielä pari. Ahneus iske.
Okei, takas 2 €. Jos ei muuta, niin tässä ainakin tämmösen suurimman teaser-pelin kunnia pitkään aikaan. Siinä oli vähän kaikkea. No niin, sinne vähän. Tonne vaeltein. Tonne vielä. Kakkosriville, kiitos. Tääkin käy. Oi, no hyvä. Olis tarvinnut lisää tonne kakkosriville. No, tuli sit 14. Pikkusen takas. Täydet 20 senttiä. Tähän semmosakin rahalla tekis. Oho. Ei mulle kannata antaa enempää kuin 12 €. Menee hölmöilyks. No, 40. No niin, taas 4 € satasäästi. Tactics. Perinteiset ahnehdustaktiikat. Mun filosofia, että jos on voitolla, niin ottaa enemmän riskejä. Ja jos on häviöllä, niin ottaa vielä enemmän riskejä. Yksi vielä. Tai pari. No siinä oli aika monta koiruli. Jaha. Palataan takas 2 €. Se uskaltaa ehkä antaa enemmän. Oho. Se oli lähellä. Noniin, yhdet hyvät freespinnit vielä tälle päivälle. Sen jälkeen mä oon tyytyväinen. Oi! Paljon tulee.
118. Mut se jäi silti meidän tavoitteesta 10 €. Neljällä eurolla eteenpäin. Uuni, nyt vielä tämmönen. Ei se ihan halunnut. Kaksi euroa. Noniin, yksi semmonen kiva hyvä voitto vielä. Ei se ollutkaan sama symboli. Näyttää ihan samalta noin siniset, sinikultaiset. Noniin. Ja näin. Nyt päästiin 200. Mut mä tein kuulkaas niin ihan vaan pelaajien iloksi. Mä pelaan nyt näin 20, mitä mulla on päälle 200 pois. Ja jos ei tuu mitään, niin mä tyytyväisenä miehenä nostan vaan 200 ulos. No, siinä oli lähellä. Olis käynyt perkelemoinen tuuri. Pun intended. No, siinä kävi taas lähellä. Mutta ei mitään. Oli ihan hyvä tuuri. Arts Angel Salvationissa. Olisin saanut pikkusen enemmänkin ulos, jos en olisi ahnehtinut loppuun, mut nyt se jäi semmonen 140 voitolle. Mun mielestä mä tallensin 60 €, jos mä nyt oikein muistan. Tuli näppärästi. Kolminkertaistettua ja vähän päällekin. Eteen teille tullut tämmönen viime kuusi, jos joku ei huomannut vielä. Mulla jäi vähän jostain syystä ohi huomio, vaikka mä yleensä seuraankin noiden isompien valmistajien pelejä. Ei ollut vaan niillä kasinoilla, mitä mä pelasin, niin sille esillä. Kattelin jotain muita pelejä varmaan siinä kohtaa, just oli liian kiire. Meksikolaisten tequila-peliä ja muun kaiken tärkeän kanssa. Ei se. Pystyn näin omasta kokemuksesta suosittelemaan tätä näyttävän näköinen ja voi tästä voittaakin. Hyvät päivänjatkot kaikille ja moro moro!